Tomi Maano ja Kuopion palloseurasta terve. Futis on iso osa elämääni. Se ei kuitenkaan kestä ikuisesti. Futisuran aikana opiskelu on tärkeä ja järkevä panostus tulevaisuuteen. Siksi olen valinnut Savonian. Valitse sinäkin. Oikein paljon tervetuloa KuKS TV viikkomakasiini. Mennään viikkoa 12 veikkausliigakauden vajaa kuukausi. Ja vieraaksi on tänään saapunut monitoimimies Tero Taipale. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja sulla on, Tero, todella monta roolia Kuopion palloseurassa. Mitä oikein teet? No mähän tulin tänne alun perin pelaajaksi, mutta sitten jossakin vaiheessa, kun tuo vastuu tuolla kentällä alkanut vähän vähenemään, niin mulla on keksitty sitten muita hommia tästä seurasta, eli toimitusjohtaja Heiskasen Jarmo pyysi mua jossakin vaiheessa sitten, että kiinnostaisiko mua siirtyä myös toimiston puolelle avuksi tuohon markkinointiin. Ja mä olin, että mikä ettei, ja lähdin siihen sitten avoimen mielen kokeilemaan, ja se aika hyvin sitten sopi tähän sitten päivärytmiin, koska meillä on fyysisesti kenttä ja toimisto vierekkäin, että pystyn olemaan tuossa markkinointitiimissä mukana, mutta sitten jatkoin myös pelaamista. No nyt kun se vastuu, valmentajat kokee, että sitä vastuuta pitää ottaa kentällä enemmänkin pois, niin sitten kysyttiin, että no kun meillä kakkoskoutsi joutui sitten työelämään, että kiinnostaisiko mua tuo valmentaminen. Mä sanoin, että no otetaan nyt sekin siihen sitten mukaan. Eli käytännössä toimin kakkosvalmentajana tuossa Rapan apuna ja sitten on markkinointitiimissä mukana. Että aika 50-50. Ja sitten hoidan joukkueessa myös sitten joukkuejohtajan tehtäviä. Mutta ne on taas sitten sillä lailla jaettu koko organisaation kesken, että se ei kuormita lähinnä kuin vasta pelitapahtumissa. Ennen peliä ja pelin jälkeen tuomareiden kanssa käydään tarvittavat asiat läpi, mutta siinä niin kuin seura on tehnyt aika hyvä ratkaisu, että niitä vastuita on sitten jaettu myös muille toimihenkilöille. Ja sitten mua pidetään tuossa jostain syystä mukana puolustuslinnan hätävarana ja pannaan vielä yksi hätävara lisää. Eli jos joku loukkaantuu ja sen korva joutuu kuumeeseen ja se seuraava hätäkorvaaja jää liikennevaloihin ja myöstyy pelistä, niin sitten mä joudun kentälle. Tai sitten pelataan vajaa. Okei. Ja tosissaan viime kaudellakin oli muutamia matseja. Toimitusjohtaja Heiskanenhan totesikin viime kauden päätös gaalassa tuolla fanien edessä, että ainut pelaaja, kenellä on toistaiseksi voimassa oleva sopimus tässä firmassa, niin on juuri Tero Taipale. Joo, taisin mä itse asiassa 10 peliä pelata. Ei tietenkään täysiä pelejä kaikki, mutta niitä tulikin sitten loppupeleissä yllättävän paljon. Yllättävän paljon, mutta mikäs tuossa? Kivahan se on reenata tuossa sitten mukaan. Että saa tuolta toimistolta hyppää nurmikentälle ja käy siellä 2 tuntia meuhkaamassa, niin mukavasti saa päivän katke sitten silläkin. No on se varmasti hyvä kunnossa ja ei se puukoppielämä niin katke seinään sille yleensä lopettavilla pelaajille käy. Niin, on se tietysti totta, että ikä on tullut, että pysyy hyvässä fyysisessä kunnossa. Sanotaan, että kyllä sillä niin kuin jaksaa vielä, mutta ei ehdi vaan enää mihinkään. Et silperi ajattelee mennä. Okei. Okay. Ihan ensimmäiseksi meidän Facebookissa KuPSin kannattaja kyseli semmoista asiaa, että tällä kaudella sinulla on mahdollisuus nousta Veikkausliigan kaikkien aikojen vanhimmaksi maalin tekijäksi, mikäli siis teet maalin. Onko nyt tehty mitään askelmerkkejä sen suhteen, että se ennätys otetaan Tepin nimiin? Vaatii kyllä pallo aika lähelle maaliviivaa. Mä sen sisällekään laittan. Hienoa se, että tuommoinen mahdollisuus, mutta on se aika kyseenalainen. Kaikki tämmöiset ennätykset, mitä teet jotakin, niin en mä välttämättä niitä halus. Et mulla on jo se maajoukkueen kaikkiaikojen vanhin debydantti, niin sekin kuulostaa lähinnä vitsiltä. Mieluummin mä olisin niin kuin nuori maalintekijä, mutta siihen ei ole enää mahdollisuutta. Mut ihan mielenkiintoinen knoppi. Mennään periaatteessa, voidaan yrittää, tuskin onnistua. Okei, ettei ole silleen, että Pennaselle ilmoittanut jo, että jos tulee pilkku ja saat kentällä, niin Pete ei ammukaan. No jos mä kentällä on, niin kyllä mä ainakin anovasti katson sitä, mutta kyllä mä veikkaan, että Pete sen vetää tai Milo. Ja, hyvä. Sitten otetaan seuraava katsojakysymys ensin, kun lähdetään meidän kysymyksiin. Eli matsi, mikä ei liity KuPSiin, mutta liittyy vahvasti suhuja, on varmasti herättänyt tunteita jälkikäteenkin, niin se pi
kyselee semmoista, että joko Vitali saanut synnin päässän Grasshoppers-ottelun piiparoinnista Vantaalla? Ei, siis se on semmoinen, kiitos kun muistutit, että mä oon sen jo unohtanut, mutta siis siinä koettiin niin suurta vääryyttä, että jos katsoo ihan sääntökirjan mukaan, niin peliä olisi pitänyt jatkaa, jos tuomari tulkitsi ymmärrän, vastustajat lopetti pelaamisen, mikä ei ollut meidän vika, että tuomari teki semmoisen, sanotaanko, että ei ollut ihan hereillä, ja sitten vastustaja joutui sitä kärsimään ja hyvitti sen sitten sen tilanteen. Siinä on vaan surkuhupasa, että meiltä hylättiin maali ja sen takia tiputtiin UEFA-cupissa jatkosta. Mutta nämä on näitä, että näitä tapahtuu ja jotkut on joskus sanonut, että nämä menee pitkässä juoksussa tasan, niin kyllä mä nyt ootan sit mun uralla vaikka KuPSille nyt sit jotain tosi isoa onnenpotkua tai hyvitystä tästä. Mutta en ole antanut vieläkään anteeksi, että kyllä mä koen, että me koettiin siinä vääryyttä, mutta minkäs sille teet? Se oli itse asiassa aika mielenkiintoinen tapahtuma. Olin itsekin paikan päällä katsomassa peliä silloin ja tuuletukset vaihtui aika nopeasti todella synkkiin fiiliksi, mutta ei se mitään, siis futiksessa sattuu ja tapahtuu ja me toivotaan, että tänä kesänä mahdollisesti nähtäisi KuPSia Euroopassa ja saataisiin vähän sitten niin kuin onneakin mukaan. Onno, kuten sanoin, pitkässä juoksussa menee tasaisesti. Sitten mennään noin 40 vuotta taaksepäin. Missä ja milloin aloitit pelaamaan jalkapalloa? Synnyin Laihialla 72, siitä vajaa 6 vuotta, niin äitini vei mut Laihian Kimmon, sen aikainen suurseura, joka on enää vain postilaatikko firmana olemassa, Laihian Kimmon kentälle nykyisen linja-autoaseman tilalla oli, nykyään siinä on linja-autoasema jyrätty päälle, niin sinne vei Kimmon reeneihin ja sille tielle sitten siitä jäin, että en osannut silloinkaan mitään muuta tehdä kuin juosta ja sit siitä tähän päivään asti, niin sitä on sitten niin kuin jalkapallossa tehnyt, että siellä oli eka treeni ja siitä se on sitten jatkunut. Minkä olisi tämä joukkue tai ylipäätänsä seura oli Laihian Kimmo silloin? No se oli sitä aikaa, kun oli vielä TUL ja L, liitourheilijat. Niin toinen oli punakantinen kirja ja sitten toinen ei ollut, että siellä oli niinku aika pienessä, vajaa 7000 tässä oli niinku semmoiset kaksi seuraa, jotka sillä mukavalla vastakkainasettulla saa semmoisen hyvän kilpailullisen tilanteen. Eli oltiin hyvinkin sitoutuneet aina siihen seuraan, kummassa olit. Ja se oli kyllä niinku hyvä junioriaika, vaikka se mikä iso organisaatio ollut sillä lailla, mutta aika intohimoisesti siellä suhtauduttiin just tähän seuratyöhön siihen, kummassa seurassa oot. Ja silloinhan se oli totta kai nuorelle pojalle kuin mulle, se oli vaan hauskanpitoa ja niin kuin harrastusta. Ei siinä sen kummemmin puhuttu mistään piirijoukkoista tai maajoukkoista. Laihia kumminkin sijaitsee Pohjanmaa alavilla lakeuksilla ja siellä on enemmänkin tunnettu painista ja pesäpallosta, niin oliko futis just niin kuin sille, kun puhuit, että se oli hauskanpitoa teille, mutta oliko muutenkin futis niin kuin siihen aikaan Pohjanmaalla enemmänkin vaan pienen joukon harrastus, kun siellä päällä ja paini, vai oliko futis iso? Oli. Siis kuten sanoin, siinä oli ne kaksi futisjoukkuetta, enemmänkin niin kuin aatteen joukkuetta, niin se vastakkainasettelu toi semmoisen hyvän kilpailullisen asetelman, jonka takia ne kumpikin oli niin kuin vahvoja voimissaan. Toki siellä oli painia, minäkin sitä painia kokeilin. Tämä on tämmöinen rimpula, niin eihän pärjännyt siinä. Ja pesäpalloa en ole kyllä ikinä kokeillut. Siinä se ei olisi varmaan ollut mulla, mutta Pohjanmaallahan pesis varsinkin nyt viime vuosina Laihian pesäpallo, niin se on käynyt ihan korkeillekin mitalipeleihin päästä, jossakin ainakin naisten puolella. Ja lentopallo kanssa, mutta siihen aikaan niin ei futis ollut pieni, ei se ollut mitenkään jaloissa siellä, että se oli ihan voimissa. Onko Laihialla muuten niin kuin mitään merkitystä enää vanhus siellä, kun sä aika nuorena poikana muutit kumminkin pois sieltä, niin onko Laihialla merkitystä sulle edelleen? Onhan mä niin kuin pohjalainen. Että totta kai siellä on niin kuin mun juuret ja pohjalaiseksi mä itteni koen. Kyllä mä vähän tullut mutkia lisää, kun mä aina sanon, että jos pohjalaisen ja savolaisen niin suoran pohjalaisen ja kierron savolaisen laittaa yhteen, niin niistä tulee niin kuin pariskuntana, mulla on savolainen avovaimo, niin niistä tulee yhteensä semmoinen loiva mutka. Et kyllä mä oon alkanut niin kuin kans taipua, että semmoisia pientä kierroutta tässä on niin kuin alkanut oppia, mutta
kyllähän mun juuret niin kuin siellä, niin on se, niin kuin se tärkeä paikka, mistä se ammennetaan se historia. Ja se on hyvä, että on ylpeä ja tietoinen omista juuristaan, niin se on paljon helpompaa elämässä silloin. On, siellä on kuitenkin kaikki isompaa vähän kuin muulla. Sitten taas sun tie vei lopulta pohjoiseen ja liigadebyyttiin Rovaniemen Palloseuran riveissä 25-vuotiaana. Miten tässä pääsit tälleen käymään? No mähän olen reissannut ympäri Suomea. Laihatähän mä lähdin ensin vanhempien mukana. Lähdettiin tuonne Helsinkiin pääkaupunkiseudulle ja sieltä sitten vasta Rovaniemelle. Ja sitten mä aika myöhässä heränneen, että mä pelasin siellä nelosdivaria Saarenkylän nuorisoiden urheilijoissa. Noustiin kolmoseen ja sit mut ostettiin. Se oli vielä sitä aikaa, kun oli nämä karenssimaksut, ei ollut posmasääntöjä, mut ostettiin sit kolmosen joukkueesta kakkosen FC Santa Clausiin 10 000 Suomen markalla. Ne näki varmaan musta jotain potentiaalia. Ja mä pelasin sitten Santa Clausissa muutaman vuoden. Mä ajattelin aina, että tää on mun taso, että en mä niin kuin sen kummemmin ajatellut, että mä jalkapallossa joskus pääsisin divariin tai varsinkaan liikaa. Mä aina kattelin liikajoukkojen harjoituksia, niin kuin, että noi on ammattilaisia, noi tietää jotain, mitä mä en tiedä. Mutta niin siinä vaan kävi sitten, että Virtasen Karo oli siellä valmentaja. Pieni kaupunki kuitenkin, niin sitten kokeilivat, että josko Rovaniemellä kakkosta pelaava pärjää sitten liikajoukkoissa. Pyysi reeneihin ja siitähän se sitten käytännössä alkoi. Että sinne reeneihin ja saan sitten sopimuksen ja sillä tiellä nyt ollaan. Tätä sanotaan, että sitä tietä ollaan nyt tässä pikkuhiljaa lopettelemassa. Karolle oikein paljon puhutaan terveisiä. Hän on isäni parhaita kavereita ja näkynyt meidän perheen elämässä, kun mä oon ollut pieni poika aika. Joo, Karohan oli Rovaniemellä lempinimellä Velho. Ei hirveästi välittänyt hyökkäämme, mutta tulokset oli hyviä, kun puolustaa kunnolla. Sitten sä lähit tosissaan Ropsin jälkeen niin IFK Muuraan ja Onkaan ennen kuin tulit ensimmäisen visitille Kuopioon. Niin mitkä sun ajatukset silloin oli? Sä olit asunut Helsingissä, olit ollut Muuran organisaatiossa, pelannut Hongossa ja sitten tulet tänne Savon metropolin Kuopioon. Mitkä oli ensimmäiset reaktiot? Siis mähän tykästyin Kuopioon heti. Mä oon niin kuin hyvin sopeutuvainen. Et mä opin sen heti, että se muuttaminen paikkakunnan vaihto, niin se ei ole mikään elämään suurempi juttu, että se on vaan sopeutumista heti uuteen paikkaan. Et totta kai sit aina, jos sulla on vaihtoehto, niin pitää ottaa selvää, minkä vaihtoehto sä teet. Ja tässä Kupsiin ensimmäisen kerran siirtymisen takana oli se, että Happosen Ykä, tutustuin Ykään Rovaniemellä, pelasi silloin Ropsissa. Ja sitten Ykä oli tullut Kuopion aikaisemmin takaisin ja tänne rakennettiin sitten joukkuetta, joka voisi sitten vaikka nousta. Ja Ykä sitten suositteli mua Peksalle. Peksalle ja Peksa antoi Ykälle tehtäväksi, että no soitapa pojalle ja kysyä. Ykä soitti mulle sitten ja sanoi, että tuppa tepi Kuopion pelloamaan, että tiellä saataisit jonojohoja. En saanut, enkä päässyt, mutta tulin kuitenkin pelaamaan. Mutta se oli hyvä myyntipuhe. Oli kyllä. Ykä tiesi, millä mies houkutella. Joo. Edelleenkään ei pääse jonojohon. No en todellakaan. Ulla Grovi ehkä. No ehkä, niin. Joo. Hyvä homma. Sitten täältä tie vei Lahden kautta Myllykoskelle. Siellä tuli sitten oikeastaan uralle tällä hetkellä kirkkain kruunu, eli Suomen mestaruus vuonna 2005. Myllykoski oli kuitenkin, tai oli edelleenkin aika pieni paikka. YPA oli perinteikäs seura. Miten se näkyi Myllykoskella, se, että herra Eestas muuttiin jackpotti? Mitä tää? Että voitettiin mestaruus. Miten se näkyi? Joo. Jackpot. Joo, no siis sehän oli mulle lottovoitto, että silloin kun Lahdesta siirryin MyPaan, niin toiminnanjohtaja Jussi Lumio sanoi, että no niin, nyt pääset isojen lihapatojen ääreen. En mä silloin ymmärtänyt, mitä se Jussi sillä tarkoitti, mutta kun mä sinne siirryin, niin sitten mä tajusin, mistä siellä on kyse. Kuten sanoit, se oli pieni paikkakunta, jossa oli iso organisaatio. Ja se oli koko paikkakunnan organisaatio, eli Myllykoski ja MyPa oli käytännössä yhtä. Ja sitten siihen paperitehas, joka niin kuin mahdollista tämän koko kuvion. Ja sitten seuranahan MyPalle oli kehittynyt semmoinen laulu, että MyPa ei voita koskaan. Että sitä mestaruutta ei tule, että se on hopeata ja pronssia ja kaikkea muuta. Ja sitä oli aika kauan sitä mestaruutta yritetty siellä. Ja siinä oliko nyt, kun mä 2003 siirryin, niin 2002 oliko ne viimeksi ollut hopeella silloin. Ja siinä sattui sitten sillä lailla, että mä olin se Juha, joka mulle antoi niin kuin MyPassa sen ensimmäisen vuoden runtua
ja näytti, että mitä on olla oikeasti joukkueessa, joka tavoittelee menestystä. Niin Juhan, niin kuin Juhan sopimus loppui Myllykoskelle, sen tuli Mäkelän Ilkka sitten coachiksi, joten ei voi sanoa, että olisi ollut niin otollinen hetki, että nyt voitetaan mestaruus, kun vaihtuu uusi coachi. Ja Ilkakin oli siihen aikaan oli vielä kokematon coachi, mutta niin se vaan sitten ekana vuonna Ilka-aikana niin Suomen Cupin voitto ja seuraavana vuonna mestaruus. Et kyllähän se oli hieno juttu olla mukana voittamassa sitä, mitä se niin kylä on tavoitellut niin kauan. Ja sen kyllä huomasi, että tavallaan se oli niin semmoinen helpotus, että kaikki kommentit oli just, että nyt just se laulu, että mypa ei ota koskaan, niin nyt se pyyhkiytyy pois. Sen jälkeen sitten sitä mestaruuskrapulaa on kärsitty aika kauan siellä. Nyt kärsittiin niin kuin viimeinen krapula, kun kävi niin kuin kävi, että seura hakee itsensä konkurssiin, mutta se Myllykosken aika, niin sehän oli sitä aikaa, milloin mä käytännössä loin sen mun futisuran, niin kuin minkä mä oon tehnyt. Myllykoski tosissaan pieni paikkakunta Kouvolan kupeessa, ja se Myllykosken identiteetti on varmaan iso asia. Miten se näkyy sitten siellä niin kuin kylillä, että kun ei ole kumminkaan satoi tuhansia asukkaita, niin kuin Kuopiossa 110 000 asukasta ja näin poispäin, niin se, että te olitte niitä starvoja, te toitte sille, sinne sen jutun, niin oliko se sille, kun kadulla käveli, niin tytöt on jo Taipaleen Tero ja se on Mypan kapteeni? No joo, mutta ei se sillä, niin kuin sä sanot, se ei ole iso kaupunki, vaan se on pieni paikkakunta ja siellä kaikki niin kuin tunsi käytännössä ja tiesi. En nyt voi sanoa, että kaikki tunteja tietää toisensa, mutta periaatteella tämä. Eli siellä ei ollut staroja, vaan siis kun sä käyt siinä lähikaupassa ja kioskissa ja ne samat naamat ja samat jutut on koko ajan läsnä, niin äkkiä susta tulee vaan niin kuin yksi joukosta. Eli kuten mä sanoin, se oli niin kuin koko kylän juttu ja kaikki koki niin kuin olemansa mukana siinä. Ja kyllä se, niin kuin sä sanoit, että pelaajat sen tuo sinne sen starboja tai staroja, mitä ollaan, mutta ei siellä semmoista tähtikulttuuria ole. Se, että joku tunsi mut, niin kyllä mä melkein tunsin myös sit niinku hänetkin. Et se ei ollut semmoinen, että se oli koko kylän juttu ja sitten ne kaikki ihmiset oli niinku mukana siinä. Sä olit sit tosissaan olit Mypan kapteenina, niin semmoinen monessa eri joukkueessa sä oot kantanut kapteenin nauhaa. No kyllä mä nauhaan, mä Kupsissakin kantanut niinku monessa pelissä, mutta mä oon ollut kapteenistossa. Mypa on se 2006 oli niinku ainut vuosi, kun olin kapteenina, niinku ihan pääkapteenina siinä, mutta sitten Jani Hartikainen Hevin kanssa, kun pelattiin yhtä aikaa, niin sitten Hevillä oli viimeisenä vuosina aina vähän vanhuusoireita. Sitten minä nuorena miehenä sitten kannoin aina välillä sitä vastuuta, jos Hevi ei pystynyt pelaamaan. Että kyllä se niinku tuttua muistakin joukkueista sitten. Mutta, ja niin kuin kapteenistossa on ollut lähes kaikissa joukkueissa, missä on ollut, mutta se oli sitten se, että valittiin joukkueen puolesta ensimmäisen kerran kapteeniksi. Se on varmaan kumminkin semmoinen asia, mitä jalkapallopelaaja arvostaa aika paljon, kun joukkue valitsee kapteenin. Ja tietysti päävalmentajilla yleensä on myös siihen sanan sanottavana, mutta sehän tulee joukkueelta se kunnia. On siis, se on arvostetun niin kuin kunnianosoitus, minkä sä voit joukkuekavereilta saada. Joukkue äänestää ja valitsee kapteenin. Totta kai se kertoo siitä, että sinulla luotetaan ja sulta odotetaan johtajuutta. Ja no, ne, jotka on kapteenina ollut, niin ne sen tietää sitten, että miltä se tuntuu. Jokainen siihen varmaan suhtautuu eri lailla, mutta mun mielestä se oli hieno. Tämä Mypan menestys ja sitten se, että nouset kapteeniksi siellä, niin se ei jäänyt huomaamatta myöskään niin kuin isommissa piireissä. Että loppujen lopuksi vuonna 2006 teit debyyttis maajoukkueessa. Mitä se niin kuin mietit siinä vaiheessa, kun sulle tuli kutsu, että Tero Taipale, sinut on valittu Suomen maajoukkueeseen? No mun on pakko sanoa rehellisesti. Mä ensimmäisenä kysyin, kun se puhelu tuli, että ootteko ihan tosissaan? Siis kun luulin, että on joku jokki, mutta niin se vaan oli uskottava. Eli Saarisen Janne oli se, kenen sinne maajoukkueeseen olisi pitänyt mennä. Mutta meillä oli Honkaa vastaan peli, ja just siinä pelissä ennen maajoukkueen reissua Janne sitten sai jotain kouluja, ja sen takia joutui sitten peruu sen reissun ja sitten jostain syystä ne näki, että mä oon sitten niinku se seuraava, että joka sille paikalle voi tulla. Ja sitten sieltä soitettiin, että taas Japaniin lähtö, että lähdetkö Japaniin. Ja eihän siinä ollut sitten, kun eihän siihen voinut kieltää, eihän sitä tietenkään voinut kieltää. Että sehän oli tosi hieno kunnianosoitus. Ensimmäistä kertaa minäkin siihen aikaan vanha mies, niin olen aika täpinöissä. Niin sitten Japaniin ja mentiin sparraamaan Japanin maajoukkoa, joka valmistautui MM-kisoihin. Mitä sä muistat siitä debyytti pelistä ja ylipäätänsä debyytti reissusta? Siis ihan normaalisti reenattiin siellä viikko, että ei
poikennut mitenkään. Totta kai uudet pelaajat oli siinä ympärillä, tunsin paljon totta kai niitä pelaajia, ketä siellä oli, mutta Hotsoni oli mielenkiintoinen kokemus. Siinä näki niin kuin heti, että toi on niin kuin ammattimies, jota kiinnostaa vain ja ainoastaan tulos. Ja kaikilla niillä keinoilla, mitä sillä on käytettävissä, niin se hakee sen niin hyvän tuloksen kuin voi olla. Ja ei se Suomen maajoukkueen kanssa nyt ihan huonosti mennyt. Se oli aika lähellä, että maajoukkue olisi silloin päässyt tuota pidemmällekin. Mutta lähinnä niin kuin näki, se oli hieno niin kuin kokea se Hotsonin viikko siinä. Niin se oli yksi maali enemmän Portugalissa ja oltaisiin ollut kisoissa. Juuri näin, että siihen se laski siihen viimeiseen peliin, niin kun se kulminoitui siihen. Mutta siinä sitten täytyy sanoa, että ehkä hieman isompi maa sitten vei sen paikan. Sitten sä näiden MyPa kultavuosien jälkeen niin lähdit Vaasaan ja olit siellä 2 kautta. Mikä sut sai sitten lähtemään takaisin Pohjanmaan lakeuksille? No siinä sitten sanotaanko, että minä olin antanut MyPalle kaiken mulle, mitä siinä neljässä vuodessa oli annettavaa ja toisiltamme otettavaa. Ja siinä sitten piti alkaa puntaroimaan muita vaihtoehtoja, että mihin tästä lähtee hakemaan tuota urallista seuraavaa paikkaa. Ja sitten en ollut ikinä niin kuin Pohjanmaalla pelannut kuitenkin kotopaikkaa. Niin se tuntui sitten luontevalta vaihtoehdolta niistä lukuisista vaihtoehdosta, mitä mulla siinä pöydällä sitten oli. Niin vaan se Vaasan paketti niin kuin vaikutti hyvältä ja siellä oli tuttu valmentaja Jari Pyykölä, jonka kanssa oli työskennellyt Lahdessa, niin sitten se oli niin kuin helppo valinta sitten, että tavallaan takaisin kotikonnuille ja oli, ei nyt kellekään voi luvata suurta roolia, mutta sitten myös se rooli siellä joukkueessa oli, että Pyykölä haettiin pelaajaa ja tykkäsin, että ok, mä tykkään pelata sillä pelipaikalla keskikentällä, että lähdetään kokeilemaan sitten. Joo, se on tuossa pari kautta siellä ja tuli toistaiseksi se pysyvin paluu, eli palasit Kallaveen rannoille kuninkaallisen keltamustaan tänne näin. Ja 5 vuotta on nyt vierähtänyt tätä reissua Kuopiossa, niin miksi juuri KuPS on sit se joukkue kumminkin, mihin sä asetuit aloillesi? Mä en tiedä, tässä on jotain mystistä tässä kaupungissa. Että monesta kaupungista sanotaan, että ne on kauniita kaupunkeja kesällä, mutta tämä on niin kuin talvellakin. Tuntuu, että tämä on talvellakin kaunis kaupunki. Siinä vaiheessa, kun mä lähdin Vaasasta kesken kauden, että siinä tuli sitten vähän peliajan ja pelipaikan kanssa, valmentajan kanssa päästy sitten yhteisymmärrykseen. Sitten niin kun huomattiin kumpikin, että jos vielä löytyy joku seura, jossa se vastuu olisi suurempaa, niin vastuu olisi niin kuin suurempaa, niin sitten ehkä kannattaa miettiä sitä vaihtoehtoa. Ja sitten Kuopio tarvittiin lisää jalkoja ja se oli sitä aika luonnollista, että alettiin keskustelemaan siitä vaihtoehdosta, että lähdettiin Kuopioon. Lähinnä se oli just sen, että KuPSilla oli tarve saada pelaaja. Sitten mulla ja Vaasan valmentaja oli yhteinen tarve, että jos löytyisi joku muu ratkaisu kuin, että jatkaisi siinä pelaajana. Niin siinä meni aika monta kärpästä sitten samalla iskulla ja taas siirtokorvaus. En muista monta sataa euroa, vai olisiko ollut jopa 1000 euroa. Ei mikään suuri summa, mutta ja nyt ainakin Alepasta ruokakassiin saanut. No niin, ja sitten palasit tänne Peksan luokse. Joo, tai itse asiassa Nyysäsen Kaitso oli siinä coachina sen ekan vuoden. Peksa oli silloin organisaatiossa kyllä, mutta neuvotteli lähinnä sopimukset. Voin kertoa Peksan kautta. Tuossa on aika tiukka jätkä niissä hommissa. Toivon, että se oli joku muu, niin se oli isompi pankkitili silloin. Mutta Nyysäsen Kaitso oli siinä sen alkuvuodet coachina ja sitten jossakin vaiheessa Peksa astui puikkoihin. Peksan kanssa tehtiin toista kertaa työtä ja siinä oli pitkä yhteistyö Peksan kanssa, kunnes nyt sitten Raimain Marko astui puikkoihin ja nyt tässä Rapan kanssa ollaan painettu homme. Sitten tuli se kausi, minkä Jonnet muistaa, 2010. Kuopion Palloseura aloittaa kauden ottamalla hirveän selkäsaunan ja sitten mennään 1,5 vuotta eteenpäin ja tuolla on aika hieno kuva toimistossa, missä on jopa Ari Lahti joukkueen kanssa juhlimassa Hopeamitskua Maarianhaminassa. Minkälainen tämä kausi oli? Siis se on mystinen kausi. Mä en sillä lailla, niin sitä on tosi vaikea analysoida, jos joku kysyy, että miksi te voititte Hopeet. Et kuten sä sanoit, se alku oli täysin katastrofaalinen. Voisi sanoa, että annettiin kaverit, niin kuin päästettiin tarkoituksella vähän eteen, että otetaan sitten ne kiinni. Mutta kun siinä alun räpelyksen jälkeen saatiin peli kulkemaan, niin se vaan kulki. Ja nyt ei, niin kuin,
täytyy sanoa, että me puolustettiin niin kuin tosi hyvin. Et ehkä se on niin kuin se suurin syy, jos joku kysyy, että miksi me voitettiin, niin meillä oli oikeat jätkät. Ja sitten, jos joku jätkä loukkaantui, tai muistaakseni Dixon esimerkiksi lähti käymään näytille, niin Peksa sai hommattua meille just oikeat korvaajat. Eli Dudu tuli esimerkiksi loppukaudeksi Dixonin tilalle. Ja niissä tulemissa, kun se tuli paikalle, niin 8 peliä, 8 maalia, jos se nyt ihan väärin muista. Ja alakertaan saatiin Oliver Risser, joka löi sinne semmoisen betonimuuri, ettei sitten tuntunut menevän kukaan läpi. Eli se oli aivan huikea kausi, mutta jos sitä pitäisi alkaa analysoimaan, niin melkein parempi sanoa, että aletaan katsoa videot. Et mä oikein hirveästi edes muista. Sen mä vaan muistan, että 0-0 ja sitten 15 minuuttia jäljellä Pietari Holopainen käy tekee kulmasta maalia. Tai ampuu 30 niin kuin jaroa vastaan viimeisillä minuutilla ylänurkkaa. Ihan niin kuin uskomaan, tuntuu, että kaikki onnistui. No, Pietun kanssa tästä keskusteltiin viime kesänä ja keskusteltiin Pönttisen kanssa viikko sitten. Ja Pietu sanoi, että jotenkin se tunnelma siellä kopissakin oli niin odottava, mutta ei missään nimessä niin stressaava. Ei siis, jos puhutaan jostakin flow-tilasta. Mä en kyllä usko, että flow-tila voi kestää niin pelistä toiseen siinä välillä viikko. Mutta se oli vaan, niin kuin sä sanot, odottava, mutta ei ressaava. Se ilmapiiri oli vaan oikea. Ja sitten totta kai meillä oli vähän onnea, mutta kyllä me niin ansaittiin se onnemme. Mutta enemmänkin mä näen sitä, että meillä oli oikeat jätkät kunnossa just oikeaan aikaan. Et yksikään joukko ei voita mitalia hyvällä niin kuin materiaalilla, joka on niin kuin sinne 11 jätkää, vaan sitten pitää olla se penkki, sieltä pitää löytyä. Ja sitten meiltä niin kuin löytyi sitä leveyttä. Viime kaudella KuPS aloitti kans aika huonosti. Oli paljon epäonnea ja sitten peli ei vaan kulkenut. Mutta sitten sen jälkeen tuntui löytyvä kumminkin toukokuun alussa semmoinen hyvä flow, mikä kantoi aina heinäkuun puoleen väliin asti, ja siinä vaiheessa innokkaimmat huutelivatkin jo tuolla foorumeilla, että tämä vaikuttaa samanlaista flowt, mitä oli vuonna 2010. Se ei kuitenkaan tuoda palkintoa, että loppukaudesta on vähän touhu hyyty. Mitä te olette nyt tehnyt Rapan kanssa toisin, että saataisiin se joukkueen hyvä vireystila kantamaan pidemmälle? No, noinhan se käytännössä meni. Siis täytyy sanoa, että se mun viikko, mitä mä olin päävalmentaja ja vedin reenejä, niin se ei riittänyt, se ei kantanut ihan loppuun asti. Okei. Okay. Niin. No ei, kyllä se oli mielenkiintoinen viikko, mutta Rapa tuli, mutta eihän hän pystynyt kantamaan sitä koko osaamistaan siihen kerralle. Et kaikki näki heti, kun Rapa siihen tuli, että nyt niin kun tulee uutta virtaa ja uudet kuviot tähän. Ja sitten se kuvio, minkä Rapa siihen toi, niin kaikki myös näki, että se toimii. Mutta niin kuin sä sanoit, se joukkue alkoi hyytymään loppumetreen, se pitää ihan paikkansa. Eli sitten meidän leveys ei kuitenkaan riittänyt. Et siinä vaiheessa, kun alkaa tulemaan pelikieltoja ynnä muuta, ja se kausi on ollut jo niin raskas alusta asti. Alusta asti meidän puolella väsymykseksi. Eli voisi sanoa, että meidän selkä taittui niin kuin vähän väärään aikaan. Se liito ei vaan niin kuin riittänyt tarpeeksi pitkälle. Mutta se, mitä me nyt tehdään toisin, niin totta kai me luodaan hyvät pohjat, mutta se ei takaa mitään. Vaan se, mitä me pyritään tekemään, on se, että me hankitaan laadukas ja leveä rinki. Eli sitten kun siellä alkaa ne oletusarvoisesti ratkaisija pelaajat jossakin vaiheessa, jokainen jossakin vaiheessa kuitenkin vähän väsähtää, niin sitten löytyy aina korvaaja. Jos sitä korvaajaa ei löydy penkiltä, niin sitten mennään vähän niin kuin tuuliajolla. Mutta sen takia tuossa Rapa niin kuin vieläkin rakentaa joukkuetta, että saa sinne niin kuin tarpeeksi leveä ja laadukkaan materiaali. Eli KuPSin joukkue ei ole vielä valmis tulevalle kaudelle? Ei se täysin. Siis kyllä me tällä pystytään niinku pelaamaan lähteä ja haastamaan kenet tahansa, mutta se on vaan fakta, kun on pitkä kausi, niin jossakin vaiheessa joku on pelikielossa, joku on loukkaantunut, niin sitten pitää olla ne korvaajat. Ja ne korvaajat on ne, jotka tekee sen eron siinä mitalin tai siihen 6 välillä. Me tuossa itse asiassa Vikikas tehtiin tämmöistä pientä analyysiä ja pyöriteltiin siis minun ja Vikin mielestä KuPSin ihanne kokoonpano, jos lasketaan mukana olevat testipelaajat, niin meidän keskipituus olisi mun ja Vikin keksimälle ihanne avaukselle 187 senttiä. Onko KuPS nyt lähdössä tulevaa kauteen sillä mentaliteetillä, että pistetään hobbitit syrjään ja erikoistilanteista palloja reppuun? Siis Bayern München ja saksalaisen jalkapallon fanaattisena kannattajana mun mielestä 187 senttiä on liian vähän. Sitten on 195 senttiä. Ei me tarkoituksella haeta isoja miehiä tänne, se on enemmänkin sattumaa. Että Rapalla on hyvin selkeä kuva siitä, että minkälaisen pelaajan hän millekin pelipaikalle oman systeeminsä haluaa. Että sen pelaajan pitää pystyä toteuttamaan tiettyjä asioita. Ja jos sä ne toteutat, niin sulla on mahdollisuus päästä KuPSiin pelaamaan. Sitten jos sä oot pitkä, niin sä nyt vaan satut olemaan pitkä. Mutta totta kai kun me haetaan toppareita, niin kyllä ne mielellään saisi olla 190 senttisiä.
Mutta sitten, että onko laitapakki pitkä vai lyhyt, niin sille ei ole niinku käytännössä merkitystä. Ja sitten totta kai se on iso mies ja se on target-hyökkäjä, niin on suotava. Siis mehän ei haettu suoraan sitä target-hyökkäjä, mutta kun Sirpi Laatsi on tarjolla, niin siihen tarjoukseen vaan ei voi sanoa ei. Sirpi Laatsen diili itse asiassa tuli vähän silleen tuolla toimistollakin, vaikka itse on päivittäin siellä, niin se tuli vähän ehkä voisi sanoa ja nopeasti tehtynä hommana. Sitä väläyteltiin joulukuussa, että Sirpi olisi halukas, mutta sitten se niinku oikeastaan unohdettiin ja puhuttiin Dibistä ja Kulibalista, että nämä tulisi testiin. Sitten yhtäkkiä vaan yksi aamu, niin tulee ilmoitus, että käypä Monska hakke Sirpi Laatsen kentältä, ja eikä siitä mennyt edes viikko ja kaverilla oli sopimus. Miten tämä Sirpi Laatsen keissi, oliko niinku kumminkin teillä siellä piilossa aktiivista kontaktointia häneen? Joo, siis mä tiesin koko ajan, että tilanne on päällä, mutta mä en uskonut Sirpi Laatsen tulemiseen niinku sekuntiakaan ennen kuin nimi on paperissa, koska puhutaan niin kovan luokan tekijästä Suomen kentillä, että tiesit, on tasan tarkkaan muitakin joukkueita, jotka miehen perässä on. Ja siinä vaiheessa sit se on vaan niin kuin, että hänellä on vaihtoehto ja sitten hän niistä valittiin parhaan. Toki tiesin, että ollaan hänelle hyvä vaihtoehto, mutta se oli niin kuin, että mä en laskenut mitään sen varaan, että nyt tämä joukko rakennetaan Sirpi Laatsen vuoksi, koska miehen tuleminen tänne, niin kuin sä sanot, tuli niin kuin toimistolle yllätyksenä. Mutta mulle, kun tiesin valmennuksen kautta sen, että miestä yritetään tänne saada, mutta tiesi, että olemme vain yksi vaihtoehto, niin oli se niin tietyllä tapaa mullekin yllätys, että hänet tänne saatiin. Onko tämä muutenkin, siis mä ymmärrän sen ihan hyvin, minkä takia valmentajat haluaa pitää tietonsa salassa mahdollisimman pitkään, mutta oliko muutenkin niin tietoinen valinta KuPSin mainos, tai siis markkinointistrategiassa, että me emme julkaise mitään keskeneräisiä keissejä vastaavia, vaan pidetään mahdollisimman pitkään piilossa ja sitten tullaan isolla pommilla ulos? No siinä siis, no mä voin katsoa, kun mä itse toimistolla valmennuksessa kummassakin töissä, niin se markkinoinnillinen teho, sä tiedät sen itsekin, niin se suunnitellaan ihan eri lähtökohdista kuin mitä valmentaja haluaa tiedottaa. Eli markkinoinnin tarkoitus on tuottaa infoa ja pitää meidät mielenkiintoisena. Eli tässä tapauksessa, kun on kyse tämmöistä pelaajasta kuin Sirpi Laatse tai joku muu, jota me ei haluta julkisuuteen, niin siinä voi olla taustalla myös se, että me ei haluta, että muut joukkueet saa vihiä siitä, että ketä pelaaja me ollaan hankkimassa, koska ne laskee hyvin nopeasti, mies on kiinnostunut tulemaan Suomeen, no sillä voisi olla käyttöä meilläkin, ja sitten tulee se kilpalaulanta. Eli totta kai, jos me pystytään pitämään salassa muilta valmentajilta ja joukkueilta se, ketä me ollaan hankkimassa tai kenen kanssa neuvotellaan, niin se antaa meille etulyöntiasema, että sitten kun se saman pelaajan perään hyökkää kaikki muutkin joukkueet, niin sitten me ollaan vain yksi joukkue muiden mukana. Että siinä on välillä niinku tämmöinenkin tausta, että aina ei mennä sen ehoilla, että miten se on niinku fiksunta tiedottaa. Ja on itse asiassa itsekin huomannut tässä, että saanut aika karun muistutuksen siitä, että suomalaisputiksessa aika helposti lähtee juorut leviämään ja ne menee kulovalkean tavoin, kuten itse epähuomiossa sanoin yhdelle tutulle tuossa muinoin, että saattaa olla, että pelataan Eurooppa-liigaa, mutta ei tiedä vielä, niin siitä kirjoitti sen jälkeen iso juttu netissä eräällä sivustolla ja tuli semmoinen olo, että ihan hyvä välillä pitää asioita salassa ja opin kantapään kautta. On, kyllä se on, kun Ullankroovissa on pihvillä, niin vaikka mieli tekisi mitä kertoa kaverille, niin joskus se on vaan niin kuin pakko pitää salassa, että niin kuin sä sanoit, että kun sä juorut, ne vaan lähtee liikkeelle ja sit niistä ei aina ole niin kuin hyötyä. Toki niitä välillä myös sitten lasketaan tarkoituksella liikkeelle ihan markkinointin mielessä, mutta jossakin pelaajaneuvottelutapauksessa niin on parempi pitää suu vaan ihan visusti sukussa. Miten sä muuta oot nähnyt nyt Kuopion Palloseurassa taas tuo toimiston puolella, että siellä on organisaatiota jonkun verran vahvistettu, tietty siis ansi on isoin vahvistus, mitä on tehty joukkueen taustoihin, ja sitten on tosissaan somea lisätty, Instagramiin tullut mukaan tähän, ja Savosen Viki saatiin Kelan ansiosta meidän remmiin, niin miten sä näet KuPSin tulevan markkinointistrategian just sosiaalisen mediaan ja nettisivuihin liittyen? Joo, siis mun mielestä sinä ja Viki, niin kun, se on just se vahvistus, mitä me tarvitaan, koska se vaan fakta, että tämä tiedottaminen ja markkinointi siirtyy ja käyttää yhä enemmän digitaalisia kanavia ja somea ynnä muuta. Että kyllä niin kuin isoja on pakko apinoida, että kyllä se, miten HJK on esimerkiksi tämän osaston hoitanut, niin kyllä se on se suunta, mihin meidänkin pitää pyrkiä. Se ei onnistu sillä, että mä vaan sanon sen tässä, vaan se onnistuu vaan sillä, että me hankitaan niin kuin tänne lisää porukkaa tekemään sitä. Että aina nämä hommat jonkun pitää sitten loppupeleissä tehdä.
ja siihen vaaditaan niin kuin totta kai osaamista. Että mun mielestä se panostus, mitä me ollaan nyt tehty, niin se on kannattanut. Se sitten, että Anssi tuli tuohon, niin se on täysin urheilullinen panostus, ja se on käytännössä semmoinen, mikä meillä oli pakko tehdä. Että meillä otettiin enemmän magneettikuvia tässä nyt viime vuosien aikana, kun otettu valokuvia. Että sen takia nyt, että meillä on fysiikka vastaava, joka on 24-7 tarvittaessa vaikka tuossa pukukopissa hoitamassa ukkoja ja tietää, missä mennään, niin se on vaan niin pakko tehdä. Muuten ollaan vähän niin kuin tuuliajolla. Siis Anssihan on aivan loistava ihminen, hän on ammattimies ja semmoinen anekdootti on pakko kertoa, että Jarmo älä nyt kuuntele, mutta maanantaina oltiin Anssi ja Jarmon kanssa kahvilla kaupungilla, niin Jamo sanoi, että Anssi huomenna et mene töihin, kun pelaajilla on vapaapäivä, mutta sitten kun Diallo ja toi Kulibali tuli kahdestaan treenaamaan, niin Anssi tuli salaa töihin katsomaan, ettei vaan kellään mitään tarpeita. Jumalauta, salaa töihin. Kyllä, tuli salaa töihin. Hän on kyllä siis todella intohimoisesti suhtautuu omaan työhönsä ja hoitaa nätisti. Nyt oikeastaan semmoinen kysymys, mikä tulee täältä Twitterin puolelta. Edelleenkin saa pistää kysymyksiä. Tosissaan Tepin kanssa ollaan pikkusen pidempään kuin puoli tuntia, kun asiaa on niin paljon ja varmaan ehkä teitäkin kiinnostaa. Niin tämmöinen kysymys, kun paras muistosi Kupsin ajoilta, onko se hopea 2010 tai esimerkiksi upoitettu pilkku syksyllä 2000, jolla tuli liiganousu, vaiko joku muu? Kyllä se on toi liiganousu. Eli siis vaikka Veikkausliigan hopea on tietyllä tapaa arvostetumpi, mutta kuitenkin ne oli mun uran niin kuin alkuhetkiä, että mä olin niin keltanokka, että mä en osannut jännittää sitä pilkkua. Jännittää sitä pilkkua laisinkaan. Mutta se on niin kuin hieno hetki. Siihen peliin kulminoitu niin paljon. Niin paljon. Siinä oli edellisenä päivänä. Sain tämän itse asiassa vasta tietää, niin mulla on aina niin kuin ottanut pannuun, kun sitä edellisenä päivänä oli Savon Sanomissa haastattelu, missä haastateltiin meidän vastustajan Mikkelin pallon valmentajaa. Ja sitten hän antoi lausuntoja siinä, että Kupsis pelaa tässä pelissä poikkeuksellisesti pakkina Tero Taipale, että sieltä me tullaan menee vasemmat ja oikeat. Mä sain raivoa ja no ei sieltä kyllä menty. Ei menty ja sitten tää pilkku vielä, mä upotin sen maaliin ja noustiin ja sitten muutama päivä siinä juhlittiin ja yritettiin joka yö soittaa tälle valmentajalle. Ei se vastannut puhelimeen meille ollenkaan ja nythän mä sitten tapasin tämän coachin ja sanoin, että no se oli ei se hänen idea pelkästään ollut, että se oli tarkoituksella luonut tämmöisen vastakkainasettelun Kupsi sen aikaisen toimitusjohtajan Vine Raatikaisen kanssa. Vine, mä saan sut vielä. Vinen kanssa olivat luonut tämmöisen vastakkainasettelun. Ihan nosti sen pelin vaan niinku pramille. Mutta se on niinku ylivoimaisesti se, niinku, mikä mä Kupsin ajoilta niinku toistaiseksi. Voihan niitä vielä tulla hienompiakin, mutta se on niinku semmoinen hieno yksittäinen hetki. Totta kai kaikki nämä europelit ja muut, ne on hienoja niinku semmoisia tarinoita, mutta tämä on niinku yksittäinen hetki. Se just niinku se pilkun laittaminen sen sisään ja sen jälkeen ilmapallo taivaalle ja nostaa liikaa, niin se jää niinku aina mieleen. Ja siinä on mielenkiintoinen tilanne, että Savon derby, matsi mikä on oikeesti niinku täällä Savossa todella iso juttu ja sen ratkaisee pohjalainen Laihian Kimmon mies ja vielä semmoinen, jota etukäteen arvosteltu lehdessä, niin se on varmasti ollut aika. Oli, se teki niinku sydämelle hyvää. Totta kai pakko antaa Rönkön Kallelle puolet tästä maalista. Et mä en muista nyt, oliko se kulman jälkitilanne vai mikä, mutta meidän toppari Rönkön Kalle oli boksissa. En tiedä minkä takia se on vastustajan boksissa, eli se on varmasti ollut, no vastustaja purkanut kulma ja muistaakseni me lyötiin pallo sinne takaisin ja takuu varmasti Kalleen ei kyllä kukaan koskenut, se on 200-kiloinen mies täyttä terästä tai sitten joku sitä hipas, mutta se kaatui maahan näin ja sitten katsoi tuomaria anovasti. Ja tuomari antoi pilkuun siitä, että kyllä mä Kallelle tästä näyttelijälahjoista annan puolet siitä maalista. Okei, okay, todennäköisesti olet joskus tarjonnut lounaankin Kallelle tästä hyvästä. Varmasti. Aina kun puhutaan Tero Taipaleesta, niin ihmiset ottaa huomioon sen, että saat Kupsilainen, sä teet täällä montaa juttua, että jalkapalloihminen henkeä ja vereä, mutta se mitä hyvin harva tietää, että sulta löytyy myös muita Suomen mestaruuksia, kun toi Ypassa otettu, ja myös muita maajoukkuekokemuksia, eli futsalin puolelta. Miten silloin 90-luvun lopulla niin te futajat päädyitte futsalin pariin? No silloinhan, sitä aikaa kun mä pelasin vielä futsalia, niin se oli niin kuin luontevaa, että moni koki sen näin, että ei ole vielä erikoisfutsalpelaajia, vaan että aina jos tulee futaaja
futaa ja korkeammalta sarjatasolta, niin se pärjää heti automaattisesti futsalissa. Semmoista se harjoittelukin oli vähän siihen aikaan, että soiteltiin ja pyydeltiin, että voiko tulla pelaamaan. No en mä oikein pelaa, no ei sun tarvitse, kun tuut kentälle vaan. Tuut kentälle vaan, ja sitten aika moni veikkausliiga pelaaja tai divari pelaaja, joka sinne tuli, ei nyt takki auki, mutta tuli sinne lajista mitään tietämättä, niin kyllä se aika karu oli se herätys sitten, että tämä on niinku aika lailla eri laji. Mutta koska vastustajallakin oli paljon liigapelaajia sitten joukkueessa, niin se ehkä oli niinku tasottu vähän siinä, mutta nykyään futsali, niin siellä on ihan erikoismiehet, jos sä haluat niinku oikeasti pärjätä, niin sit sun pitää myös reenata sitä. Treenata, mutta enemmänkin se oli sillä niin kuin, se oli mielenkiintoinen niin kuin kakkosharrastus ja sitä sitten niin kuin liigapelaajana oletti, että no totta kai mä pärjään tuolla, kun mä, että se on vähän helpompaa, että ei tarvitse juosta niin paljon, mutta se olikin niin tekninen laji, että tekniikka ei ole mikä, ikinä ollut mikään mun vahvuus, niin siinä oli sitten tekemistä, mutta ihan ok mä sillä pärjäsin sitten kuitenkin, että siinäkin juoksemalla pärjää yllättävän pitkälle, tai pärjäs silloin. Joo, se on. Toisaan. Sulla tuo juokseminen tuntuu olevan se juttu, millä päivänä. No, mä oon aina sanonut, että jos futiksessa olisi palloa, niin mä olisin siinä, kun mä pelasin kaikissa maajoukkueissa ja olisin vaikka missä MM-turnauksessa ollut, mutta se pallo on siihen lyöty, niin se vähän vaikeuttaa sitä lajia. Ikosen Juuso pikkusen korjaa sitä upotettua pilkkoa, että se oli FC Mikkeli vastaan, mutta Mikkeli. No niin, se on niin tärkeä. Sitä näkee tää Savossakin, täällä on niin intohimoisia jollain tähän, että se on oikein. On, se on hyvä Juuso, että korjasit sen, niin myös meille ei-savolaisille KuPS TV-juontajille aukeaa näin. Ja tärkeintähän tässä on vastakkaisettelu Kuopion Mikkeli. Kyllä, se on niin kuin ehdottoman tärkeä. Sehän olisikin kommentoida, kun Mikkeli tulisi vastaan KaPissa jossain vaiheessa tällä kaudella. Joo, hienosti kaatua KTP nyt. Ja. Viime kaudesta lähtien, niin sä oot tosissaan ollut vahvasti mukaan tuossa valmennuspuolella. Sä käyt UEFA B-lisenssiä parhaillaan. Joo, yhtä rästitehtävä on paljon valmis. Joo, et siinäkin. Ja vetäjänä on juuri tämä kyseinen FC Mikkelin valmentaja. Me ollaan keskusteltu siellä. Hänet mä jo sain, mut Vine, mä saan sut vielä. Minkälaista jalkapalloa Tero Taipaleen joukkue pelaisi? Tää on Wikipedian pelaisi, jos olisit jonkun joukkueen päävalmentaja vuonna 2020. No mä oon inhorealisti, mä pelaan just tasan tarkkaan sitä futista, minkälaista jätkät mä saan. Totta kai on tietynlaisia periaatteita, tai niin kuin valintoja sitten, että yritänkö pelata niin sanottua taitofutista vai mennäkö pitkä päähän ja miehen perään. Mutta mä en ole vielä niin miettinyt. Tällä hetkellä mä enemmänkin opettelen sitä, mitä Rapa tekee, miten Rapa näkee futiksen, koska siinä futiksessa, mitä Rapa tähän meille työstää, niin siinä on paljon semmoisia asioita, mistä mä tykkään, joiden kanssa on niin helppo olla samaa mieltä. Että varmasti jotakin sieltä. Mutta sitten kun mä oon kuitenkin sen verran yksinkertainen mies, niin sanotaan vähän yksinkertaistettuna. Okay. Miten sä muuten näet tämän yhteistyön Rapan kanssa? Onko Rapalla niinku eniten annettavaa sulla taktisessa puolessa vai niinku treenikentällä? Vai mikä on niinku se juttu, missä sä ammennat eniten Rapalla? No, kyllä se on se taktinen, siis se, miten se näkee futiksen ja miten se tuo joukkueeseen sen omat elementit, että mitä sä haluat siellä tapahtua. Et kaikki Veikkausliigan valmentajat, joiden kanssa mä oon työskentelyä, niin vetää hyviä reenejä ja hallittaa hyvin sen joukkueen johtamisen. Jokaisella on siihen tietysti omat tavat ja sit pyörittää hyvin sitä kokonaisuutta, koska suomalaisia joukkueita on mun mielestä aika helppo johtaa, koska me ollaan aika semmoista nöyrä duunia tekevää kansaa. Että siinä enemmänkin on ottanut jokaiselta valmentajalta ne niin kuin vois sanoa hyvät puolet, että näin tässä ja tässä tilanteessa kannattaa joukkojen kanssa toimia, mutta Rapalta ehdottomasti se tavallaan se pelinäkemys, että kun mulla on pallo tuossa tilanteessa, että mikä on se hänen mielestä se ratkaisu, miten kannattaa toimia. Että ne on niinku niitä juttuja, missä on niinku helppo olla monesti samaa mieltä. Ja niin kuin varmaan katsojat viime vuonna sen näki, niin silloin kun se toimi se Rapafutis, se on niinku antinimi kuvaamaan sitä futista, mutta silloin kun se Rapafutis toimi, sitä oli kyllä hauska katsoa ja hauska pelata. Joo, jos täällä oli aivan mahtavia pelejä esimerkiksi. Klubi matsi himassa, mikä päättyi 2-2 koli lopussa yksin läpi, harmi kun ei pistänyt sisään, niin oltiinhan me aivan jäätävän hyviä. No mutta se just niin kuin kertoo siitä, että noin kovatasoista vastustaa ja pystyttiin pelaamaan, se ei ollut niin kuin sattumaa, vaan pystyttiin pelaamaan sitä futista, mitä oli suunniteltu. Sitten kolleen paikasta meidän mummokin olisi tehnyt maali. Jätkä kuljettaa 100 metriä ja sitten nämä puolikas maalivahti eessä, niin sit saa ohi siitä pallo, en tiedä miten se sen sai. Mutta. Näetkö se kuitenkin, että kun sulla on markkinointiosaamista ja oot kuitenkin innokas ihminen tekemään kaikkea
markkinointisuunnittelu, vastaat aika paljon KuPSin yleisilmestä sun muusta, mutta näetkö sä kumminkin ennemmin itse asiassa ensin futisvalmentajana tulevaisuudessa ja sitten vasta ehkä markkinointi-ihmisenä? Siis just käytiin toimitusjohtajan kanssa keskustelua tästä aiheesta. Vaikea niin kuin sanoa, että se riippuu, siis se, mikä se haaste on ja tehtävä, että just, että onko se markkinoinnin puolella vai valmennuspuolella, jos niin kuin siirtyisi vaikka nyt johonkin toiseen seuraan esimerkiksi jostain syystä, niin vaikea sanoa, että kummalla terällä sitä niin kuin lähtisi, että mä haluan tulla teille valmentajaksi vai mä haluan tulla teille markkinoimaan. Lähinnä mulle on niin kuin tällä hetkellä vielä tärkeintä se, että saa toimia jalkapallojoukkueen niin kuin seurassa mukana. Ja nämä kumpikin toimenkuva tällä hetkellä, mitä mä teen, niin on hemmetin mielenkiintoisia. Niitä on niin kuin kiva toteuttaa. Ja siis sehän on mahdollista vain ja ainoastaan siksi, että meillä on fyysisesti toimisto ja kenttä vierekkäin. Ja sitten jossakin asiassa ollaan onnistuttu tekemään kompromisseja. Mutta mä oon liian monta hyvää pelikaveria nähnyt, että ne on liian nopeasti hypännyt päävalmentajaksi. Sillä periaatteella, että no, mä nyt oon vähän käynyt kursseja tässä ja sillä kovalla peliuralla, siis upealla peliuralla, että siitä mä ammennan sen. Niin mä haluan niin tehdä sitä samaa virhettä, että mä hyppään sinne vaan kun suden suuhun ja kuvittelen, että asiat tapahtuu, vaan kyllä se niin noi kurssit ja kakkosvalmentajat ja ne pitää vaan käydä. Että en usko, että vielä näen itteeni päävalmentajan varsinkaan mitenkään niin vähänkään korkeammalla tasolla. Eikä sä kuulut siihen, että koulukuntaihmiset on hyvä hakea kannukset esimerkiksi akatemiavalmentajana ja just tätä kautta sitten nousta sinne niin kuin... On, koska se sitten kyllä mä niin kun seuraan tuota Rapan touhua, niin kyllä se aika raadollista ja sulla pitää olla se paletti niin hyvin hallussa, koska joka päivä tulee joku uusi juttu, johon sun pitää reagoida. Kaikki ei mene niin kuin suunnitella, tai itse asiassa mikään, voisi sanoa, että mikään ei välttämättä mene joku päivä niin kuin suunnitella. Kaikki on ja uutta ja siinä pitää olla tietotaitoa. Ja Rapallahan on tosiaan taustaa se, että hän oli ensin Tepsin akatemian valmentaja ja nousi sitä kautta sitten edustuksen kakkoseksi ja sitten taas päävalmentajaksi. Nyt hän on täällä, saadaan Kuopiossa nauttia Rapan hedelmistä. Niin ja siinä on sitten semmoinen, että sitä virhettä ei pidä tehdä, että siinä joukkossa mitä sä alat valmentaa, niin sillä pelaa niitä jätkijöiden kanssa sä oot pelannut. Jos kävisi nyt niin, että Rapa sanoi, että hän lähtee nyt tästä kuukaudeksi lomille, että hänelle tuli pakottava tarve ja musta teistä, että noit kuukauden tässä päävalmentaja, mä laittaisin noin jätkät, joiden kanssa mä oon pelannut, se on TT-kuukautta ja sitten nehän mua kuuntelee. Nehän vaan naureskelee, että miten sä siihen höpötät. No näinhän se vähän on. Se on hankala tilanne silloin just heti peliuran jälkeen hypätä päävalmentajaksi. Mä oon nähnyt sen ja siis ne on harmittavia tilanteita, koska mä uskon semmoiseen positiiviseen valmentajan pelkoon, että jos sulla on huono päivä ja mikään muu ei saa sua juoksemaan tuo kentällä, niin sit se valmentaja huutaa. Mut jos siinä sun vanha kaveri huutaa, niin sit sä, että mitä sä siellä lässytät, juokse itse. On. Ja sit tosissaan sä oot pelannut Veikkausliigaa 3 eri vuosikymmenellä ja suomalainen futis- ja veikkausliiga on kehittynyt ja nyt on alkanut tulee myös tämmösiä enemmän akateemisia valmentajia, jotka on pelannut futista, mutta ei voi sanoa, että olisi ollut Suomen mittakaavassa tähtiä, että on Honkavaara Helsingissä ja sitten korkeakunnassa tehnyt tosi mahtavaa työtä sekä Mypassa että Lahdessa sitä ennen alasarjassa Helsingissä, niin näetkö sä, että nyt alkaa veikkausliigassa olla se murros, kun alkaa tulla näitä niin kutsuttuja akateemisia valmentajia, mitä ulkomailla nähdään jo paljon. No vähän niin kuin tästä edellisestä jatkoa, että se on mulle valmentajan, totta kai se tuo semmoista luottamusta ja on sitä siis jonkunnäköinen pelikokemus tai toimiminen seurassa pitää olla niin kuin varmasti taustalla, mutta en mä näe, että se on mitenkään välttämättä, että sä oot entinen tähtipelaaja tai jotain vastaavaa, että valmentaminen on niin eri asia, kun sä oot siellä kentän kalkkiviivan toisella puolella ja sieltä ohjaat sitä touhua kuin se pelaaminen. Se, että sä oot ollut kentällä pelaaja, niin se vaan tuo sulle niin kuin näkemystä ja muistat vielä, että aina näinhän nämä tilanteet kannattaa ratkoa ja pelaajasta tuntuu todennäköisesti tässä tilanteessa tältä. Mutta kyllä mä näen, että se murros on niin kuin nyt tulossa, että näitä coacheja, jotka ajattelee futista niin kuin taktisena pelinä ja miettii enemmänkin sitä, että se joukkue kumpi juoksee vähemmän, niin sekin voi voittaa. Että se vanhan kansan jyrääminen, siis totta kai se on hyvä, että jyräät sulla asennetta, mutta sillä pelkällä jyräämisellä, niin sille ei vaan oikein enää pärjää. Näinhän se tuntuu olevan ja niin se toimii tuolla ulkomaillakin. Ulkomailla pitää kirjoittaa isolla, jos on futisfoorumilla seuraamassa tätä lähetystä. Sitten mennään siihen asiaan, mikä varmasti kiinnostaa KuPS kannattajia kaikkein eniten tällä hetkellä. Miten teidän valmistautuminen on tähän tulevaan kauteen sujunut? Se on sujunut mukaisesti.
en halua niinku mitään yltiöpositiivista kuvaa, että sanon, että se on mennyt loistavasti. Silloinhan me oltaisiin voitettu kaikki pelit 10-0 ja kukaan loukkaantuneen. Se on mennyt niinku odotusten mukaisesti. Joukko on hyvässä fyysisessä kunnossa. Pieniä kolhuja on muutamalla pelaajalla, jotka kuuluu asiaan. Reenipelit. Me ollaan saatu niinku reenipeleistä ja liigakapin peleistä. Me ollaan saatu se, mitä me ollaan niistä haettukin. Valitettavasti tiputtiin jatkosta, mutta nyt keskitytään sitten Suomen kappiin. Ja me on ollut tärkeää, että me saadaan niinku sopiva määrä oikeanlaisia pelejä tähän, jota me pystytään sitten koko ajan niinku analysoimaan niinku myös harjoitteiden niinku harjoitteena. Koska Rapalla on tosi taktinen näkemys futikseen. Ja sen suhteen niinku me ollaan hyvällä tiellä tällä hetkellä, mutta en ala mitään sanomaan nyt, että kaikki on aivan loistavasti, että kiiltää ja tähtisadetta vaan. Mutta sanotaan, että ollaan niinku aikataulussa oikealla tiellä. Mitkä on sun odotukset tästä joukkueesta ja tulevasta kaudesta? No, mulla on positiivinen virinä tämän joukkueen. Jos puhutaan ihan lyön niin pelaajattua ohjelmaa, katsoa sitä materiaalia ja sitten minkälaista futista me pelataan ja mille paikoille meillä on niin paikka, että siellä on rikkoontumisvaraakin, niin mulla on niin hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Ja kun me saadaan vielä ne pari palikkaa tuohon kasaan, niin sitten se fiilis on vielä parempi. Elikkä virallista tavoitettahan me ei voida päättää seuraavalle, mutta sä uskot kumminkin, että me parannetaan viime kaudesta. Totta kai aina lähdetään, tai sanotaan, että viime kaudesta totta kai lähdetään parantamaan siitä. Mutta siinä on vaan semmoinen, että kaikki muutkin joukkueet yrittää, että ei voi sanoa, että me ollaan nyt niinku kehitytty ja menty tosi paljon eteenpäin, kun pitää myös muistaa se, että muutkin joukkueet tekee sitä samaa. Tulee niinku mielenkiintoinen kausi, siinä on tosi laaja se rintama, mitkä joukkueet julistaa itsensä, että heillä on nyt tulossa hyvä kausi. Aivan loistavaa. Hei, Kupstäivien puolesta mä haluan kiittää oikein paljon, että tulit kertomaan näkemyksiä tänne. Fanit on varmaan tosi tyytyväisiä, koska ne on pyydellytkin, että Tepi tuli. Sullakin on niin kiire koko ajan, että ei ole varmaan hirveän helppo saada tätä aikaa. Kiitoksia. Joo, kiitoksia. Me mennään kaupallisen tiedotteiden kautta katselemaan Viki Savosta. Tomi Maano ja Kuopion palloseurasta terve. Futis on iso osa elämääni. Se ei kuitenkaan kestä ikuisesti. Futisuran aikana opiskelu on tärkeä ja järkevä panostus tulevaisuuteen. Siksi olen valinnut Savonian. Valitse sinäkin. Miten sä Viki itse niin näet tuon sun tulemisen siihen? Aika näyttävää mä sitä mielestä. Näyttävää. Olin onnistunut. Joo, todella onnistunut. Kerros, tänään ei siis tosissaan meillä ei ole videoklippejä, kun me Pepo-pelistä ei olla saatu mitään videomateriaalia. Munkin pitää joskus pitää vapaa päivää. Mä oon hyvin pahoillani kaikki fanit siellä, mutta... Nyt tuossa on 4 sanaa tuossa paperilla, että ei ole minkäännäköisiä tilastoja eikä sen enempää muistinpanoja klippejä, että saa nähdä mitä sitä tänne on tullut. Joo, ja tosissaan itsehän en ollut silloin siellä, koska 3 lasta Turussa, jotka välillä vaatii isänkin läsnäoloa. Ihan ensimmäinen asia. Tuossa viime viikolla itse asiassa somessa aktivoiduttiin ja pistettiin tämmöinen kysymysmerkki kuva ja heitettiin läpällä, että jos 200 tykkäystä saisi, se olisi iso asia. Mitä me saatiin 400 tai jotain? Päälle 400. Ja mitä sieltä paljastui? No sieltähän paljastui Babacar Diallo. Kova otteinen toppari, niin kuin sinä kotisivuilla sanoit. Ulottuva toppari, se on muutettu siihen muotoon. Se on hyvä. Okay. Joo, tosiaan Diallo tuli tänne. Interissä oli silloin aikoinaan toppari ja oli silloin, muistan hyvin minkälaista kaverista kyse, niin Veikkausliiga ihan eliittiä oli silloin Interissä kyllä. Ja se on hyvä toppari. Tosiaan kortteja tuli jonkun verran. Tässä nousi, että varsinkin loppuaikana kärsi siitä maineistaankin niiden korttien kanssa. Loppupeleissä kuitenkin saa vähän sen yhden punaisen. Että korttiherkkä on sinällään vähän ylimitoitettu termi, että semmonen ulottuva on tosiaan hyvä, että on hyvä puolustamaan semmoisia niin kuin isoja alueita. On semmonen tosi atleettinen, hyvä liikkuvuus. Ihan nopeakin on. Syöttötyöskentely on ihan hyvä, mitä se on treenissä näyttänyt. Ei ole mikään umpi oikea jalkainen. Kaikkinensa olisi hyvä pelaaja ja pystyisi menemään jopa niin kuin, jos kaikki natsaa, niin täysin ihan oman kolleen saappaisi hyppää. Eilen
seurattiin treenejä tuossa hetken aikaa aurinkoisilla Savon Sanomat areenalla, niin itsellä pisti silmään se, että kun siihen se peli, mitä noin pelasi, missä ne pyrki luomaan murtautumismallin 2-1 topparia vastaan, niin ei kukaan mennyt Diallo ohi. Ei. Diallo on just, niin kuin sanoin, että semmoisissa isoja alueitakin pystyy puolustamaan. Että tosi, tosi hyvin kyllä siinäkin treeneissä. Ja muistan, kun ensimmäisiin treeneihin tuohon tuli, että on semmoinen pelottavan näköinen kaveri ja semmoinen uhka, että kaikki piti ensimmäisessä verryttelyssä 5 metrin välimatkan kaveri, että on kyllä... Ja kaivavat säärisvaihet kaapista. Tänään treenataan säärisvaihilla. On, eli Diallossa on niin kuin näin peli ulkopuolelta sitten taas, niin hän on todellinen liideri myös peli ulkopuolelta. Vaikka on vasta viikon ollut täällä, niin on kyllä ottanut selkeästi sen paikkansa, että mä oon papakaan, mä näytän kentällä mitä mä osaan, mutta mä oon myös täällä kentän ulkopuolella mies, jota kannattaa kuunnella ja joka ei puhu turhia, vaan puhu aina asiaa. Nimenomaan näin. No. Sitten tosissaan meillä tänään on vähän suppeampi tämä wiki-osuus, koska me haluttiin Tepi tuoda vahvasti esille. Eikä meillä nyt ole asiakkaan niin paljon. Ei. Jotain pientä. Kup-arvosta. Joo. No sanotaan ensin sitten jatkommentti sille, että kaadettiin Pepo. Paljonko nyt päätellut? 6-0. Joo, 6-0. Ei ollut tosiaan kumpikaan sitä peliä näkemässä, mutta mitä on kuullut, niin ollut ilmeisen hyvä peli ja tuommoinen hyvä trendihän tuossa on nouseva trendi ollut tuloksellisesti ja pelillisesti, että ilmeisesti jatkettiin sitten siitä tuolle ja selkeä voitto ja siellä saatiin sirpiläisellekin kunnolla hanat auki ja näin päin pois, että se kapin peli oli ihan sunnuntaina onnistunut, mutta sitten maanantaina tulikin kova arpa, kun arvottiin oikeastaan pelillisesti kaikista vaikein mahdollinen arvo. Miten sä näet tämän SJK-ottelun, joka pelataan pääsiäislauantaina? Siinä matsissa on vastakkain oikeastaan niin kuin kaksi todella analyyttistä valmentajaa, jotka ovat vielä kaiken lisäksi todella hyviä ystäviä, ovat Tepsissä yhdessä ollut voittamassa Suomen Cupin. Niin, miten sä punnitsisit niin kuin kaksinkamppailua Rajamäki-Valakari? No, sitä voi lähteä ihan kahtomaan sitäkin kautta, miten viime vuonna kaksi. Ekassa pelissä ei ollut vielä Rajamäki, että kahdesti kohtasivat. Ja jos nyt ihan väärin muista, tasan päättyi kummatkin 0-0 ja 0-0 vai 0-0 ja 1-1. En ole ihan varma siitä. 0-0 ja täällä 1-1. Joo. Olisiko ollut. Mutta kumminkin. Kuitenkin joo. Hirmu tasaisia pelejä ja semmoista tarkkaa toisen vastustajaa. Niihin pieniin heikkouksi iskemistä, varsinkin tässä Savon Sanomat areenalla KuPS oli silloin siinä tilanteessa tarvitsi voittoja. Olisi kyllä ansainnut tuosta SJK-pelistä voittoa, että siellä oli paikkaa ja pelattiin 3 alakerralla ja hyökättiin niihin SJK-vastuksiin, niin kuin heikkouksiin. Ja pelattiin varmaan semmoinen peli, mikä haluttiinkin, mutta ei saatu sitä tulosta sieltä. Että niin kuin viime kauden matchi näyttää, että tosi tasainen pari se lopulta on. Ja tuossa just Tepis on niinku tosta, että mitenkä on pyritty tietynlaisia harjoituspelejä saamaan. Niin kyllä on mun mielestä tommonen tosi kova kappeli just tuohon Veikkösliiga alkoon varmaan toiselta kuitenkin semmonen, kun katsotaan miten ne on harkkamatsit mennyt, niin semmonen peli, mikä sopii siihen ihan hyvin, että varataan noita harkkamatsit. Nyt siinä on oikeastaan 4 peliä ennen Veikkösliiga alkoon, niin 2 ensimmäistä, eli Jaro ja Inter. Sanoisin, että ne on semmosia pelejä, mihinkä KuPS lähtee ennakkosuosikkina ja semmosia pelejä, että näitä kun tulee liigassa, niin nämä on semmosia pelejä, mistä pitää hakea voitto kuitenkin. Tai olisi hyvä hakea voitto. Semmoset 2 peliä ja sitten 2 peliä Djurgården vieressä, SJK vieressä, missä sitten taas pitää pystyä venymään. Tasapelikin on näistä peleistä niin kuin hyvä tulos. 2 ensin tommosta, mihin lähdetään. Ennakkosuosikkina ja sitten 2 tuommoista tosi kovaa peliä, missä pystytään mittaamaan se ihan viimeinen taso ennen Veikkausliigakauden alkua. Et sinällään tosi hyvä toi kevään loppuohjelma. Mitä sä itse näkisit? Tepi puhuu, että joukkue on hänen mielestään nyt aika hyvä, että pari palasta haetaan. Niin miten sä näet KuPS TV:n virallisena analyysien tekijänä, että mikä on tällä hetkellä KuPSilla se osio, minne ehkä tarvittaisi kuitenkin vielä joku pelaaja? No kyllähän se olisi tuo varmaan tuo
puolustuslinja, että varsinkin kun tiedettiin vielä tuosta vartijaista, että toukokuuhun asti sopimus, että semmoinen kaveri, joka pystyisi pelaamaan topparina ja silloin pystyisi pelaamaan. Siellä on kuitenkin puolustuslinja semmoisia palikoita, mitä voi vähän liikutella kahden pelin paikan välillä. Sinne alakertaan mun mielestä olisi se, niin kuin, se tärkein ja isoin tarve. Koetko sä, että mikäli Diallolle sopimus tehdä, että se olisi se ratkaisu siihen? Kyllä, nimenomaan. Ja Dialla on vielä just sen tyyppinen pelaaja. Ja varmasti just semmoinen tyylinen pelaaja, mikä halutaan tänne. Dialla olisi nimenomaan se palapelin viimeinen palanen, mistä voisi puhua näin. Okei, tämä kuulostaa ihan hyvältä, että kaiken kaikkiaan Kuopion palloseurassa on tällä hetkellä aika hyvä tilanne. On kaikkinensa tosi hyvä tilanne. Ja sitten kun se kulminoituu siihen, mitä tuolla kentällä tapahtuu, niin kentälläkin rupeaa tapahtumaan nyt niitä oikeita asioita. Jos liigakapin alkupeleissä oltiin vielä vähän huolissaan, niin nyt on alla 4-0 ja 6-0 voitot ja mennään oikeaan suuntaan. Mitä tää tapahtuu? No en tiedä, katso, saattaa tulla niska ja joku romahdusvaara, mutta... Oh. Joo. Loppuun haluan kertoa teille semmoinen asia, mikä varmasti kiinnostaa. Uskoisin ainakin, että kiinnostaa, jos KuPS kiinnostaa. Eli me tullaan tekemään nyt tässä jonkun verran tempauksia vielä ennen liigakauden alkua, jossa on mahis päästä mukaan KuPSin toimintaa. Ihan ensimmäiseksi tietysti haluan kertoa, että edelleenkin soittamalla mulle yhteystiedot löytyy kotisivulta 0406376010, niin voidaan tehdä kauppaa kausareista, matsilipuista, näkyvyydestä, kaikesta mahdollista, ottakaa yhteyttä. Varmasti löydetään just sulle sopiva paketti. Sen lisäksi 4. päivä huhtikuuta minä, Viki, Mia sekä semmoisia pelaajia, jotka eivät matkusta SIK-otteluun, ollaan Kuopion torilla kello 12.00-18.00 teidän tavattavissa. Mä paistan teille lettuja, Viki keittää kahvia, Mia näyttää nätiltä ja pelaajat kertoo, missä mennään. Eli tämmöinen tapahtuma on 4.4. Se on pääsiäis lauantai. Huomioikat perjantai sunnuntai-kaupat on kiinni, niin kannattaa tulla lauantaina kaupoille ja tietysti KuPSin teltalle moikkaamaan meitä. Kerrotaan, missä mennään ja mikä on KuPSin tilanne tällä hetkellä. Sitten 10.4. Ei 11. 10. kumpi? 10. ja 11. on Kallavesmessut. Kallavesmessut Kuopiossa ja sieltä löytyy myös Kuopion palloseura. Ja sitten viikko sen jälkeen on kotiavaus 19.4. Niin 18.4. on vielä toistaiseksi julkaisemattomassa paikassa. Yhden yhteistyökumppanimme tiloissa me tullaan järjestämään myös tämmöinen promotapahtuma, jossa promotaan sitä sunnuntaista kotiavausta. Eli tässä on aika paljon tulla näkymään myös tuolla kaduilla, toreilla, mutta ei Turussa eikä Turuilla, vaan kaduilla ja toreilla tullaan näkymään. Me pyritään tekemään tästä kaudesta oikein hyvä, mahdollisimman hyvä, siten, että tosissaan Kuopio palautetaan mitalikantaan. Mutta teidän täytyy muistaa se, että kaikkein tärkein palikka tässä kaikessa ovat te kannattajat. Olkaa mukana KuPSissa, kokeekaa KuPS livenä, niin silloin me pystytään tarjoamaan teille mahdollisimman hyvä KuPS. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin ensi viikkoon. Moi moi! Tomi Maano ja Kuopion palloseurasta terve. Futis on iso osa elämääni. Se ei kuitenkaan kestä ikuisesti. Futisuran aikana opiskelu on tärkeä ja järkevä panostus tulevaisuuteen. Siksi olen valinnut Savonian. Valitse sinäkin.